malttaa lähteä. Hoho. Kyllä. Mä oon ajatellut erota. Siis ottaa ero? Kyllä. Aika rankka leikka. Joo, kun ei vörki, niin ei vörki. No, Kato, tää on kuitenkin yksi elämä vaan, mikä tässä eletään. onko sulla uusi katottuna jo? Naista on niin vaikea löytää nykyään. Niin se on kyllä totta. Alle 30, niin se on ihan out. Kyllä. Oho. Ja sitten taas yli 30, Niin, mistä niiden kanssa puhuu? Niin. Saatana hevosista, Joo. sisustamisesta. Ei. Ne on tyhjiä. Kyllä. Kyllä. Jaa. Kyllä. Ai. Sitten 30, jos sitä ei ole kukaan huolinut. Niin, Aina niin, jotka ei ole naimisissa ja ei ole lapsia, niin niissä on pakko olla vika, kun ei kukaan niitä huolinut. Kuka niitä kakaroita huolii, kun omissakin on ihan tarpeeksi kestävä. Kyllä. Kyllä. Hoi. Kyllä mä niin tupaa naurattaa. Saanko mä kysyä yhtä asiaa? No, mikä? Pitääkö se paikkansa, kun kerrotaan, että sä tapailet mun vaimo? Joo, se nyt on sellaista. Ettei se mitään vakavampaa. Ei, kyllä sä tiedät, se on ihan täysin fyysistä Ai kun kiva. laatua ei sinun. Joo, te tapailette kuitenkin. No, se on kuitenkin sellainen nainen, jonka kanssa voi jotain puhua. Joo. Mistä te puhutte? Yleensä sinusta kyllä, aika paljon. Jaa, sä taidat olla vähän lätkässä siihen. No. Aa. Niin, on meillä hienoja hetkiä, kieltämättä. Joo. Ai kun kiva. Ootte sitten naimisiin menossa? No niin. Nyt sä tulit sellaiseen pisteeseen, josta mä ajattelinkin puhua. Joo. Nimittäin mua vaivaa noi raha-asiat, jos sulla olisi joku ehdotus. No, lapset teille, kaupunkiasunto, velkoneen, pemari, elatusmaksu kertamaksuna puhtaana käteen. No ei se sitten toimi. Niin. Tai toimii se, jos saatat mun vanhan perheen vaihossa. Ei helvetissä. En. Sitten asia raukeaa. Joo. Se siitä. Joo. Te ette se nyt loukkaantunut. Mun täytyy olla vaan varma, että en joudu kenen hunspotin käsiin tahansa. Että on vähän niin kuin taloudellista turvaa. Joo. Joo. Mitä mä nyt sanoisitte vaimollesi? Ei sun tarvi sanoa mitään. Kyllä minä sanon sen. Kato, se sentään muun muita. Niin. Vielä joo. No, tää on tässä, tää juttu, ja sinä sen on. Eiks niin? Joo, mutta sopisiko sulle mitenkään? Kysyn ihan suoraan, että sopisiko mitenkään, että mä tällaisen sua keskelle turpaan, nyrkillä? Sun tekee mieli. No, tekis mieli siitä. Tää on ihme juttu, nimittäin mulle tuli aivan sama mieleen. Älä, tuli. Kyllä, ihan. Ai kun hieno, sä oot Ilman. hieno kaveri, että... Juu, tällä vaan tulemaan. Mitä jos mä lotkasen ja pannaanko rillillä vai ilman? Vedä vaan, kun me pian lasit päässä. Helvetin kiva. Juu, anna palaa vaan. Thanks. Kiitti.